Pisterin autiotupa ei sitten ollutkaan ihan autio, me saatiin vieraita tänne. Ja tutuksahan tässä tietysti tullaan. Mistäs päin vieraat tulee? Vieraat tulee etelästä, Espoosta ja Helsingistä. Joo. Joo, ja joka vuosi ajattaa Einarille. Joka vuosi ajattaa jo parhaana vuotena 2 kertaa. Joo, ihmeellinen järvi. Joo. Teillä oli vähän tuuriakin tuossa kalan kanssa. Joo, semmoinen 1,5 kilon rautu saatiin tuosta. Saadaan vähän kraavia ja loimua. Joo, se aina naurattaa. Se vähän pistää hymyilyttää jo, että joo. Yhden illan jo makkaraa söi, niin ei se enää maistu. Niin te olette aikaisemmin ollut tuo enemmän Etelä-Inarilla. No enemmän siellä, että on isojen selkien niin kuin eteläreunoilla pyöritty pääsääntöisesti siellä. Joo. Miten, minnehän sitä nyt rajaa laittaisi sitten sinne? No oikeastaan noiden isojen selkien eteläpuoli, niin se on ollut niin kuin siihen se 30 kilometristä etappia tulee sieltä Koppelonmökiltä sinne siellä sitten pyöritty. Pääsaari, Petäjäsaari, Akseli, suurin piirtein. Tehdäänkö hyvää vai oikein hyvää? Oikein hyvää. Pannaan sitten toinen. Joo, ei tuolla toiset uistelijat, ei ole paljon häirinnyt, että tänään ei nähty vielä ensimmäistäkään meidän lisäksi. Ei yhtään vedettävä. Tämä on siitä hieno järvi, ja joskus tuossa Hietajoella olin, siinä taisi olla 20-30 venettä laiturissa, ja sitten kun illosuussa lähti kaikki, niin silti täällä sai olla, että ne häviää tähän järveen. Tämä on niin iso järvi. On, että samaa mä oon syksyisin ihmetellyt, kun Ivalos tuut ja katsot, että siinä on varmaan 15-20 venettä pyöriä. Ukot on kaupoilla hakemassa sapuskoita ja kamoja ja tulossa järvelle ja lähtevät järvelle ja ajat täällä. Niin melkein sielläkin sä sen 1-2 venettä näet päivässä, kun sä sen 8 tuntia pyörit itse siellä. Niin ei siellä niin ruuhkaa. Ja kyllähän nämä autiotupasysteemit nyt varsinkin noin, kun on laitettu uuteen uskoon. Uuteen uskoon niin on aika viihtyisässä kunnossa.